No niin, hyvää päivää mun katsoja. Tällä kertaa mä ajattelin puhua tällaisesta kirjasta. IQ84. Tää on aika paksu teos, 1200 sivua, ja tää on tämmösen kirjailija kuin Haruki Murakami, ja mä en puhu tästä plotista hirveästi tässä, että jos tää plotti pitäisi tiivistää jotenkin, niin tää käsittelee semmoista semmoisen kulttiyhteisön johtajan tämmöistä salamurhaa ja sillä tää plottina on hyvin yksinkertainen tosi monista muissakin tarinoissa periaatteessa tämmönen, missä aina vuorotellaan näitä chaptereita, että niinku seurataan tätä jahtaamisorganisaatioita, sitten välillä seurataan tätä rikollisorganisaatiota tässä tai silleen. Käytännössä hyvin yksinkertainen rakenne ja vedetty suoraan jostain oppikirjasta about, että tällaisia kirjoja on kirjoitettu ihan helvetisti, mutta se on se, että sillä ei välttämättä ole merkitystä. Se, mikä mun pitää sanoa tästä, niin niin kuin tällä kirjailijalla on myös semmoinen kirja, jonka nimi on Komturin surma. Se on se uusin. Mä oon myös lukenut sen. Sekin on 1200 sivua. Niin mä haluan nyt sanoa sen, että tässä kirjassa huomaa sen, missä tämä tyyppi ei ollut vielä erityisen hyvä kirjailija. Mitä se ero sitten se uusimmasta. Ja sit täältä on ilmestynyt kans niinku ihan vissiin tänä vuonna, tai siis viime vuonna, kans niinku uusi kirja, eli se Komturin surma on toiseksi uusin, sitä uusin en ole vielä lukenut. Mutta joka tapauksessa se, että miten tämä on kehittynyt kirjailijana, niin on se, että musta tuntuu, että tässä kirjassa oli paljon enemmän semmoista tämän tyypin henkilökohtaista veivaamista. Se mun mielestä valottu tästä, että tää oli paljon henkilökohtaisempi kuin ne uudemmat. Ja se, no ei se mua silleen hirveästi häirinnyt, mutta joka tapauksessa mulle tuli semmoinen fiilis, että täällä on ollut nyt niinku hankala saada tätä hommaa niinku kasaan jossain vaiheessa, ja se on ihan ymmärrettävää, jos kirjoittaa 1200 sivua. Se on ihan ymmärrettävää. Tässä on tosiaan kolme osaa, ja nämä osat on ilmestynyt niin kuin irrallisin teoksin, ja niin sitten ne on niiputettu yksiin kansiin. Tämäkin vaikuttaa siihen niin kuin tämän kirjan rytmiin jonkun verran. Tässä on tavallaan tämän kirjailijan semmoinen myyntivaltti. Se mun mielestä se rytmi on just sellainen, että okei, että sä luet tätä 50-150 sivua kerralla, ja sit sä et lue sitä ehkä johonkin pari päivää viikkoa, ja sit sä luet taas 50-150 sivua kerralla. Eli tämän kirjoittajan tyyli on tosi sellainen, että se rakentaa sitä tensioa niin tavallaan silleen niin kuin tälleen. Toisin kuin sitten jotkut kirjailijat rakentaa sitä tensioa niin hyvin silleen niin tälle lineaarisesti. Sitten kun saavutetaan, yleensä siis se mun oma niin kuin mieltymys, että miten mun mielestä kirjas pitää omasta mielestä rakentaa se jännitys on silleen, että se menee siinä alkupuoliskolla vähän niin kuin silleen, mut sit kun päädytään se puoleen väliin, jos kysymyksessä on vaikka 400 sivua, niin sit se rupee menee sille tälleen. Että tavallaan tää tyyppi ei tee ikin silleen, se on enemmän silleen, että se niinku menee, että se on rakentanut sen just sitä varten, että sit kun sä et lue sitä, niin sitten tavallaan sä voit tulla sit niinku takas siihen joskus myöhemmin. Ja sit se taas on sit se 150 sivua tai 100 sivua sit se niinku seuraava. Eli tää rakentuu enemmän semmosiin niinku tavallaan arkkeihin. Tai semmosiin tarina-arkkeihin, jotka on niinku semmosia niinku
Että ne on osa sitä kokonaisuutta kyllä, mutta sit se on niinku enemmän tollanen. Ja sitten jos pitää sanoa muuta, niin tuossa mielessä mun mielestä tuo kirja on kehittynyt aika paljon niin siinä uudemmassa kirjassa. Ja mitä muut vois sillä sanoa. Toinen asia, missä se oli kehittynyt enemmän siinä uudessa kirjassa, niin oli myös se, että se kieli oli vähän niin kuin rikkaampaa siinä mielessä, että tämä on niin kuin hyvin semmoista straight to the point tyyppistä tota juttua ja näin sillä. Mitähän muuta tästä voisi niinku tästä voisi ylipäätään niinku tavallaan selittää. Tää on hankala tyyppi siinä mielessä, että tota, no ainakin sen mä voisin sanoa tästä, että se hyvä puoli, mikä mun mielestä on tästä tyypistä niin kuin kirjailijana, on se, että mitä mä oon ainakin kokenut, niin näissä tarinoissa on yleensä aika vähän hahmoja. Tässä ainakin on rakentanut noi backstorit tonne tarinan loppupäähän, mikä on kans aika hyvä. Backstorit yleensä ei ole kiinnostavia, koska ne ei sitten siinä vaiheessa, kun se plotti tapahtuu, niin se on yleensä kertonut ne semmoisissa vaiheissa, joissa on muuten vitun tylsää. Ja sillä ne on tavallaan hyvin niin kuin niissä kohdissa heittää. Mut se, miten tää tyyppi kertoo nämä backstorit tässä vaiheessa, tässä kirjassa, niin mä en hirveästi tykännyt siitä jotenkin se oli jotenkin silleen, että tää on niinku tosi, ja ylipäätänsä nämä hahmotkin oli vähän sellaisia, että nämä ei oikein kiinnostanut mua niinku ihmisenä ihan hirveästi, jotenkin tosi niinku tavallaan latteet, aika persoonattomia hahmoja ylipäätänsä, että tuossa uusimmassa kirjassa, tai siinä just siinä toikaan uusimmassa kirjassa, niin oli paljon persoonallisempi ne hahmot. Paljon paremmin niinku tavallaan rajattu, ja se oli just se juttu, mitä mä tuossa jossain vaiheessa, jos mä puhun omasta kirjoittamisesta vähän, niin olin huomannut sen, että siinä alkuvaiheessa, kun mä tutkin mun kahden vuoden takaisin tekstejä, niin oli paljon ne hahmot ja niiden äänet oli paljon niinku just niinku huonommin rajattui, mut nykyään mitä mä luin niitä omia tekstejä, niin oli paljon vahvempia, paljon niinku tavallaan persoonallisempia, siis siinä mielessä nyt ne erottuu niistä kaikista muista siitä tarinasta paljon paremmin, että jos tavallaan ne hahmot erottuu siitä juonesta hyvin, niin se on mun mielestä hyvä asia, että ne ei vaan sulaudu siihen juoneen. Että se on mun mielestä hyvä asia, ja niissä uusissa kirjoissa mun mielestä, tai siinä uudessa kirjassa se oli paljon paremmin toteutettu kuin tässä. Mutta ylipäätänsä mulla on semmoinen fiilis, että tää tyyppi on aika keskittynyt. No ensinnäkin tää on vitun kova producer on silleen, että täällä on paljon kirjoja, mitä se on kirjoittanut, mutta silleen tota, tää... No ylipäätänsä tää teksti on vitun hyvin hiottu ja... Ja näin. Mut sit toisaalta maailmat, mistä tää aina puhuu, niin on hyvin silleen niinku todenmukaisia niinku silleen. Tässä kirjassa on aika vähän näitä kaikkia fiktiivisiä elementtejä niinku siis silleen. Tässä kirjassa on niitä paljon vähemmän kuin joissakin muissa sen kirjoissa ainakin ilmeisesti.
Niin se on vähän semmoinen juttu, että sit toisaalta jos sä kirjoitat sellaista, niin se on, kuvaileminen on aika helppoa, koska sä oot nähnyt kaiken, mitä sä yrität kuvailla periaatteessa silleen, että se kuvaileminen on paljon helpompaa kaunokirjallisuudessa kuin sit high fantasy skifissä toi kuvailu on huomattavasti vaikeampaa, koska näitä asioita, mitä kuvaillaan, ei oikein voinut silleen nähdä. Et sen takia mä en oikein osaa sanoa, että onko tämä erityisen hyvä niissä asioissa. Se mikä mun mielestä on hyvä tässä kirjassa, niin on myös se, että kun se miten se kertoo niin kuin, käsittelee niin kuin sitä ihmisen ajattelumaailmaa ja sitten sitä niin kuin ihmisen niin kuin semmoista tai elämän ylipäätänsä semmoista typeryyttä silleen niin kuin ilman niin kuin sanomatta sitä, niin sekin on mun mielestä aika hassu tässä. Ja sitten toisaalta just sitä ihmisen semmoista niin kuin, no, miten se on, pinnallisuutta toisaalta, niin tämä on mun mielestä siinä mielessä jännä kirjailija, että ihmisen tota, ja varmaan sen takia tosi menestynyt, koska niin kuin, ihmisen mä en osaa oikein sanoa tätä, että onko tämä kovin syvällinen vai onko tämä aika pinnallinen tyyppi. Niin tavallaan silleen, koska tää ei kovin suoraan ikin mitään niin kuin silleen selitä, mutta sitten nämä metaforat, jotka tässä on, niin on tavallaan, että jos ne tavoittaa, niin on niin kuin siinä mielessä vaatii, että ne semmoisia pystyy kirjoittamaan, niin vaatii aika kuitenkin semmoista syvällistä ymmärrystä niin kuin elämästä, joka ei tuu vaan niin kuin olemaan töissä jossain nakkikioskilla. Se ei tuu vaan jostain sellaisesta, niin siinä mielessä pystyn tunnistamaan, että tämä tyyppi on aika kehittynyt. Mutta sitten just se, että se osaa kuitenkin kirjoittaa silleen, niin kuin, silleen mainstream-ihmisille, ja sen takia varmaan on niin kuin menestynyt kuin on. Että se ei ole silleen mitään filosofista tekstiä. Ja mä oon huomannut tämän aika mones kirjassa, että on aika tavallista, että on semmonen filosofinen hahmo siinä ja sitten on sellainen joku tosi pinnallinen hahmo. Ja silleen. Ja just varmaan sen takia niinku rakennettu näin, että sit niinku tämä kirja niinku menestys tavallaan paremmin silleen niinku laajan yleisön niinku keskuudessa, että mä pystyn sanoa, että jotku kirjat on niinku tavallaan ne niiden kirjoittajat on niin niinku tavallaan, no ylipäätään kirjailijat on varmaan tavallisia ihmisiä, niin kuin enemmän ajatellut asioita, ihan sama minkälainen kirjailija sä oot. Mutta sit on kuitenkin sellaisia kirjailijoita, jotka on kuitenkin niin hankalia semmoisia pinnallisia tyyppejä, että sitten mä en niinku niiden tekstiä yleensä pysty sulattamaan niinku kovin paljon, vaikka se olisi kuinka hyvin sille kirjoitettu, että tää tyyppi on siinä mielessä poikkeus, mutta niin kuin tästä kirjasta huomaa niin kuin just sen, että tää ei ole kovin mielikuvituksellinen. Tää ei ole silleen kovin mielikuvituksellinen teos, että näin. Mut ja sit se toisin kuin se Kontuurin surma, jonka mä luin silleen niinku
paris viikossa 1200 sivua. Niin tätä mä oon lukenut silleen, no mä ostin tätä vissiin joskus viime vuonna tai jotain. Tää on yksi syy, miksi mä yleensä ostan mun kirjat, enkä silleen niin kuin lainaan niitä, koska jos mun pitäisi jumalauta lukea täällä tällainen siinä ajassa, niin se ei oikein onnistu. Mä tykkään siitä, että mä voin laittaa se hyllyyn silleen niin kuin vähäksi aikaa ja sitten taas lukea sitä, niin tää oli tällainen teos. Se miten tää oli aika hyvin ottanut mun mielestä ainakin selvää noista uskon lahkoista ja niiden toiminnasta. Se, että minkälaisen kuvan, että haluuks tää nyt maalata positiivisen vai negatiivisen kuvan näistä kaikenlaisista uskon lahkoista, niin mä en osaa oikein sanoa. No kyllä se oikein sanoo, että mikä on tämän tyypin oma mielipide näistä asioista. Se onkin hyvän kirjailijan yleensä merkki, että se et pysty siitä tekstistä sinänsä kertomaan sitä, että mitä mieltä se on se kirjailija tästä asiasta. Ja se on niin kuin mun mielestä hyvän kirjailijan merkki siis siinä mielessä, että se lisää sitä realismia tai sitä toden tuntua siihen tekstiin sen takia, koska ne hahmot on ne, joilla on ne mielipiteet, ei se kirjailija itse. Ja se puhukin tässä jostain semmoisesta hahmosta, joka aina nuorempaan niin kuin eläytyi joidenkin ihmisten niin kuin näkökulmiin ja silleen. Ja sitten se oli täysin niin kuin vakuuttunut aina, että ne on oikeassa, kunnes se taas sitten vaihtoi sitä. Ja tavallaan just tälleen, että jos osaat tehdä tälleen, niin se on aika hankala, että semmoinen ihminen on aika hankala ymmärtää sitten semmoinen ihminen on aika hankala ymmärtää sitä, tai sitä on niin aika hankala saada kiinni, että kuka se on. Ja tämä on just tässä kirjassa semmoinen juttu, että ylipäätänsä tässä kirjailijassa, että vaikka mä oon tätä lukenut nyt melkein 3000 sivua tätä tyyppiä, niin en mä silti oikein tiedä, että kuka tämä tyyppi on. Että minkälainen ihminen tämä oikeastaan silleen on, on oikeastaan hirveästi mitään silleen niin kuin hajuu, mutta jonkunlainen se on karkea ymmärrys, mutta niin kuin, että joistakin kirjailijoista saa tosi selvän kuvan niin kuin hyvin niin kuin nopeasti. Mutta tämä taas on just sellainen tyyppi, että no tästä ei saa sellaista niin kuin kuvaa. Tämä on mun mielestä niin kuin mestarimerkki ja tämä on aika... Tää on aika pitkään tehnyt tota hommaa ja silleen. Mut joo, mä sanoisin, että jos haluatte tutustua tähän kirjailijaan, luultavasti aika moni on lukenut tätä jotain, niin lukekaa mieluummin niitä uudempia. Ihan vaan sen takia, koska tää on kehittynyt kirjailijana tosi paljon. Voi olla, että sellaiset tyypit, jotka ei itse oo niinku... kirjata tai silleen, niin voi olla, että ne ei huomaa näitä kaikkia nyansseja, mitä mä tässä puhuin, mutta niitä on niinku tosi paljon, että vaikka ihminen olisi saavuttanut semmoisen, että mä sanoisin, että tää on jo tosi hyvän kirjailijan tekstiä, mutta silleen, että ihmisen kehitys ei koskaan lopu, vaikka se olisi kuinka kehittynyt, niin se silti kehittyy aina vaan paremmaksi ja paremmaksi. Että lukekaa mieluummin tota niitä uusia kirjoja mitä täältä on tullut, niin pääsette vähän niin kuin ineen tähän, että minkälainen tyyppi toi on, mutta silleen tota mä en oikeastaan halu puhua tästä yhtä enempää. Ja ylipäätänsä näissä, missä mä puhun näistä fiktiivisistä teoksista, niin mä en yleensä puhu siitä, mitä nuo juonet on niin silleen, minkälaisia hahmoja niissä on. Se ei mulle ollenkaan niin olennaista, vaan mä haluan niin puhua siitä, miten tämä tyyppi on niin ylipäätänsä kirjoittanut. Se on mun mielestä paljon tärkeämpää kuin se sisältö. Että tavallaan se rakenne on tärkeämpää kuin se sisältö. Niin kuin kirjas mun mielestä paljon tärkeämpää.
paljon tärkeämpää tavallaan. Se on se, mikä myy. Se on se, mikä myy, koska sisältö vetoo vain tietynlaisia ihmisiä. Jos se sisältö on se, minkä avulla sä sitä myyt, niin se vetoo vain niihin, joihin se vetoo. Mutta sitten taas, jos se rakenne on sellainen, joka on niinku sille objektiivisessa mielessä hyvä, niin sitten kaikki pystyy tavoittaa se. Toisin kuin sitten sellainen, että tässä täytyy olla tämmöinen hahmo, että mä voin lukea tän. Että tässä täytyy olla joku hahmo, joka nyt haluaa olla maailman paras koripallossa, että mä voin lukea tän, että mä voin samaistua siihen. Niin tää on niinku tosi sellainen tavallaan juttu, minkä tämä tyyppi on tajunnut, että okei, että sillä ei ole merkitys niin paljon, että pystytään nyt samaistumaan näihin hahmoihin. Tai silleen onhan se rakentanut tuohon kaikenlaista semmoista samaistumispintaa, missä on sellaisia just ajatuksia siitä, että miten niin tavallaan typerästi ihminen ajattelee. Mutta sit toisaalta mun mielestä se oikea vahvuus siinä on just se, että sillä ei ole niin merkitystä, jos se on rakennettu niin kuin hyvin. Se on rakennettu hyvin se, niin kuin se laatikosto, johon siis sisältö silleen tavallaan laitetaan. Mutta se on just sitten taas semmoinen juttu, joka sitten niinku vaan kehittyy tavallaan sitten niinku vaan ajan kanssa ja kun vaan tekee. Että silleen. En tiedä. No silleen, että jos nyt tälle pitää jotain arvosanaa silleen niinku antavaksi vaikka 0-100, niin mä antaisin tälle varmaan, mitä nyt sanon, olisi varmaan joku se 6-5, ehkä jotain tällaista. Ja silleen. Tutustukaa, jos kiinnostaa. Mutta tosiaan mieluummin niihin uudempiin teoksiin, onko parempi. Mutta joo, kiitos, että katsoit.